olosuhteet. Isojärven kansallispuistossa vappupäivänä 1. toukokuuta. Tästä joku muutama vene tästä hallannut polkua. Ehkä se vähän tällä kengät auki. Kalalahti 200 metriä. Tuonne. Huhtalasta tultu 2,8 kilometriä. Eli se pidenti vähän matka, kun jouduttiin kävelemään sieltä. Ai jää, mikä lämmin paikka tässä. Siinä on vanha lato. Siitä on kerätty heinää tästä joskus. Mikäs tää on toi? Onks tu... Mikä tuo? Osman käyrä? Se joo. Kaitsi semmonen. Mennään tässä kallaamaan sitten laavua. Tuli paikka mikä se. Siinä se laavu olikin. Se on vaan niin hyvin piirossa täällä. Lähdetään tästä laavulta jatkamaan matkaa, eli Kalalahden laavulta jatkamaan matkaa eteenpäin. Tämä on mahtava paikka, todella hieno. Todella hieno. Siellä on puuliiteri tuolla ja puitakin näkyy olevan. Tässä oli vaeltaja mies ollut. Mitä kautta on mennä? Tuolta. Yötä oli ollut. Tuossa ja lähti ennen meitä. Kato, siinä on mennyt puutenuri. Polu ylitte justiin. Tää on hieno tää rantapolku. Järvi on vasemmalla. Mennään tätä ihan järvirantaa myöten. Joo. Heikkoa tuo jää on. Komea maisema tässä.
Kato kuin isoja. Katsotaan. Kuseeko ne linssi? On kyllä. Kuhina käy. Hirveä kuhina käy. Miten menee ihan? Niin mukavasti aurinko paistuu. Lämmin paikka. Niin joo, siellä se laavu on puuvaja näkyy ensin tuosta ja laavu on tuolla oikealla järven rannalla. Lortikanvuoren luontopolku kilometri vasen. Lotokuusikko vasemmalle 2,5, lortikka 1,3. Katsotaan. Info.100 metriä Vaahterjärvi 1.5 oikealle, Heretty 4 oikealle. Katsotaan. Infopisteelle ei pääse ilman venettä kyllä. On meinaa asia niin. Uimalla sitä pääsi, no ei se 0,5 metriä. Kahlaamalla sitä pääsi, mutta piti kiertää vähän tätä kauempaa. Kalalahti 3,5. Pääsis. Mitä? En tiedä, olisiko siinäkin sitten... En tiedä, kun ei tiedä, mitä siellä on, minkä lähti. Jyrkkää alamäkeä ja liukasta. Lumi soo jo. Ei tää oo kenkä mitään yhtään. Sitten vielä märkää tuo pohjalle.